Galaxy on tämmöinen perinteinen kouvolalainen yritys, joka on aikoinaan 1906 perustettu Viipurissa ja täytetään ensi vuonna 110 vuotta ja me tehdään täällä maailman parasta lakritsaa. Me tehdään täällä tommonen 600 000 kiloa lakritsaa vuodessa. Meidän lakun tunnistaa meidän lakuukosta, pehmeydestä ja yleensä tuoreesta ja aivan erinomaista mausta. Meidän markkina-alueena on Skandinavia. Myydään vähän Kanadaan, Englantiin, Saksaan, Sveitsiin, myöskin Espanjaan. Mä odotan, että meidän yhteistyö Kouvolan pallolyijien kanssa lisää meidän näkyvyyttä ja luo tämmöistä hyvää henkeä ja hyvää fiilistä, mitä mekin halutaan näyttää.